No niin, morjesta taas kaikille, jotka tuli katsomaan tai lähinnä nyt rentoutumaan kubeihin parissa. Mä satuin hankkimaan facecamin itselläni. Joo, sori. Ymmärrän. Joku on vähän hämmästynyt, en ole varsinaisesti tippulu. Mutta tää nyt on tällä kertaa ihan okei. Mennään katsomaan joku kartta tuolta, mitä ei ole vielä tehty. Kakkosesta on hankittu pyramidi. Kolmosesta. Level 4. Mennäänpä sinne. Ingenuity. Okei. Okei, no niin. Tää vaikuttaa mukavalta. Mikäs tämä on? Siinä on joku muuten vaan kirkas palikka. Siihen. Tonnekin voi näköjään mennä, mutta sitten vasta kun on useampi palikka. Ops. Näin. Ja takaisin. No. Näin. Hopsan. Nyt se onnistui. Noni. Siellä on lisää palikoita. Samalla voisi koittaa tarkastella löytyvältä jostain. Hups. Toi on aika mielenkiintoisen näköistä. Noin. Mut sinne meni nyt kuutio. Kivittu mi. No. Okei. Porrakset. Hei, tulli. Siellä on palikoita. Mennään hakemaan ne. Samalla tälleen kuulostelin, jos tällä kuulisi vaikka kilinää jossakin. Ahaa. Pitää mennä tämmöstä kautta. Jei, siellä on pöllö. Halli. Mä muuten jostain kuulin, että nää on checkpointteja. Elikkä jos mä vaikka päätän hypätä alas jossain vaiheessa myöhemmin, niin mä päädynkin tän luo, enkä joudu sitten takaisin. Hyvä tietää. Mutta ne ei siis ole pakollisia tän suorittamisen kannalta mitenkään. Ilmeisesti tänne. Mitäs mitä? Oho. Okei, sinne ei pääse hyppäämään. Pääseks tästä? Oho. Hopsan. Pääsihän tästä. Noin. Vaan tuollakin jotain. Näin. Nyt mä pääsen tähän kohti. Vähän sen ylemmäs. Nyt ei vaan saa pudota alas. Mut hei, täällä ei ole pyramidia missään. Pitäisikö mun löytää semmonen? Toi kyllä löytyi, mutta... Nope. Siitäkään ei mahu. No jaa. Ei nyt
takerruta siihen vissiin sitten sen enempää. Vai näkisikö sen tylin, jos kiipeisi tonne oikein korkealle? Ei vissiin. Täällä ulkopuolella missään mitään vihjeitä, mistä semmonen voisi löytyä. Tai sitten mä en vaan tältä musiikilta kuule sitä. Tai sitten mä oon ottanut sen joskus myöhemmin, tai sitten tässä kartassa ei oo semmoista. Sekin on mun kai mahdollista. Mutta mennään eteenpäin. En oo saanut semmoista. Viitonen. Täällä mä en oo vissiin edes ollut ennen, kai. Courtyard. Selvä. Taas on ilta. Kuvassa havaittavissa pientä tökkimistä, mutta... No jaa. Sikamainen pysti. Ja... Haa, näkyykö siellä jotain? Näkyyhän siellä, siellä näkyy palikka. Hop. Tästä ei kyllä pääse pidemmälle. Täällä suunnalla sitten on. Siinä on... Haa, toinenkin palikka. Siinä on ovi. Sinne ilmeisesti mennään sitten jossain vaiheessa. Mutta ei vielä. Apsan. Näin. Haa, tosta pääsee. Kai eteenpäin. Ha. Noin. Koitan kuunnella kilineitä, mutta en kyllä kuule. Tää taitaa taas kyllä olla musiikkia. Haa, siellä on tallennuspiste, halipöllö. Mikä lie? Hupsutin. Mhm. Hello! Kuutio. Ja... Mikähän paikka tuo on? Pääseekö sinne hyppäämään? Oh. Pääsi. Sinne meni. On sekin löydetty, ellei niitä useampia. Sekin voi tietty olla. Joo. Takaisin. No niin. Ja sitten mennään vaan eteenpäin. Joo, eli täällä on reikä lattiassa. Eikö sitä ole?
Juu, siitä ei pääse. Elikkä tänne näin. Varmuuden vuoksi palikka tonne, että jos mä putoan, niin ei satu sitten. Näin. Sinne. No niin, se oli siinä. Discovery. Hei, alkoiko nyt uusi kartta ihan heti vai? Näköjään. Wow. Tää on iso. Nyt on iso. Tää on vähän niinku pelkkää taivasta ja tässä olisi välissä pitäisi olla maapallo, mutta tässä ei oo. No jaa, mutta ehkä mun pitäisi ratkaista tää, jos mä menen siinä kerätä vielä. Ah, siellä on kuutio. Come here. Up. Oho, täällä on monta kuutiota. Noin. Keltaisia pyramideja missään. Nope. Täällä. Ei oo. Hello, halipöllö. Ja lisää kuutioita. No nythän näitä on vaikka muille jakaa. Miksi täällä on ulake? Epäilyttävää. Jasso. Nämä haastavaksi menee. Tarvii joka välissä kikkailla, että pääsee eteenpäin. No jaa. Aivopähkinäksihän tämä on tarkoitettukin. Noin. Tämä näyttää vaaralliselta. Niin näyttää tämäkin. Mikäs siellä on? Ei, kun se on varmaan tuota sisämpää. Voisikohan tommosen päälle hypätä? Läiskis. Lisää kuutioita. Toi pitää kyllä käydä hakemassa. Mitähän tuolla ylhäällä on? Pitäisikö sinne käydä kiipeämässä jossain vaiheessa? Kai tää pitää ihan ajan kanssa tutkia sitten.
vielä lisää. Lystään näillä. Tonne pitäis päästä. Ja siellä on vielä lisää. Johan tämä nyt on melkoista kuutioilla mälläämistä. Ali. 16 kuutio. Voi mahota. Nyt päästään tänne korkeampiin kerroksiin. Hop. Tätä jakso on kyllä reippaasti yli 15 minuuttia. No ja, mutta tehdään tää nyt loppuun asti ja sitten keksitään jotain muuta tekemistä. Yhtä kun lopetetaan. Tätä tultiin. Tää? Tonne. Nöööö. Ei noin saa tehdä. Näin. Noin. Ja sitten... Päästään kai tänne. Ja... Tää oli vaan liian helppo. Taas. Kyllähän tätä pöllää nyt riittää. Wow. Mikä tää on? Tota ei saa mukaansa. Eikä siihen voi laittaa mitään. Saaks se jostain kaukaa? Ei kai sitten. Hop. Mikä tää on? Nyt mulla on kahdenlaisia kuutioita. Näkyykö pyramideja? Mä en näe. No joo. Varmaan tuolla päällä. Mitenköhän sinne pääsis? Hetkone. Tätä ei voi laittaa mihin vaan. Se varmaan pystyy pistämään vaan tommosiin paikkoihin, mitä täällä oli. Joo. Sillä avattiin tohon tommonen portaali, mihin pääsee. Mut mä halusin pyramidin vielä. Mistähän semmonen löytys? Mennään ylös ja katsotaan, pääseekö sinne vielä ylemmäs jotenkin. Esimerkiksi tää nurkkaus näyttää aika lupaavalta. Paitsi ettei tästäkään pääse mihinkään. Ei tälläkään kuulukaan mitään. Mitenköhän korkealle näillä pystyisi pääsemään jostain? Jostain täältä esimerkiksi.
No jaa, mennään eteenpäin ja... Ja katsotaan sitten joskus ehkä myöhemmin. Mä voisin käydä itsekseni tätä tutkiskelemassa vähän, jos tätä löytyy jostain portaali, niin... Tätä ei saa enää poiskaan. No jaa. Noniin. Wow, täällä on paljon maailmoja. Elikkä siellä on kuitenkin pyramidit vielä kahdessa. No jaa, mutta jätetään ne ensi kerralle. Että jees. Morjes.